Saanko mä jotain ilmaisen haliin? Mua alkaa ahistaa tää niin ei. Paljon. Ei. Tuo ilmaisen hali, tuo kuulista ihan homostelulta. Tossa on. Se on mun kaveri, se on ihan kiva, se ei ole mikään. Arvaa Leevi, mit? No. Mä kokeilen tätä yhtä klitsiä, kun mä oon nähnyt tota yhden Kossun videon, niin tätä V-puksi-klitsiä, että saa ilmaisia V-pukseja. Mistä saa niitä? Päästä minutkin sinne, mä haluun itsekin. Kyllä mä oon no, koittanut. No, pitää olla eri servut. Sun pitää mennä Orekin jaljaan ja sitten vaihtaa Koreaan. Mutta tää sitten voi lakaa aika kivasti, että... Korean servut! Mä oon Korean servuilla. Mun pitää sitten vaihtaa tämän matsin jälkeen niin niihin suomalaisiin servuihin, koska mun pingi on yli 300 tämän takia, kun mä oon Korean servu, mun pingi on... Täällä ei ole pelaajia melkein missään. Joo, kyllä mä nyt vaan ihan oikeesti normiservuihin tämän matsin jälkeen, koska... Joo, mulla lakkaa ihan helee kutinkin vasti. Siis on muuta kuin vaan servujen vaihtamista, kyllä on vaihtamista. Ei mä kyllä liivaan, ei täällä yhden yhtäkään pelaaja. Hui helvet. Joo mä en kyllä yhtään, mä en edes löydä enää sitä. Levantansa! Ui vittu tää on kyllä. Mä en ole kyllä. Tässä menee saatana korvatkin oikeesti. No niin. Mä vaan kuulin jostain täältä päin. Pitäisikin laittaa se uudestaan se vitsi. Vittikö te huomasitte vielä? Ei oo pitänyt ai laittaa tuota. Tää on korvat tossa mun siitä. Vaisko Lukas lopettaa tuo kattoo moita? Okei, okay, anteeks. Anteeks paljon. Tai musiikki. Ti. Konahtamisen ääni. Se on vähän niinku Akse istut paskalla. Ei ollu tämä. Ei ollu tämä. Tuus tänne. Voi haista. Tai kuva. Play menee itse. Noi oi ee. Ei vitsi. Lasku tulee perässä. 600 markkaa plus alvi. Arvonlisävero. Markka aika meni jo. Miten ohjaa ei pyö? Laitapa se uudestaan vielä. Vito vibraattori. Mitä tällä yhdynnetään? Ei, yli rajoja. Meinasin tippua. Meinasin lipsahtaa. Yli raidan. Yli aidan mies. Yli raidan. Ralliraidat housissa. No mä kyllä vedin yli pöntön. Nyt tuolla lattialla aikamoinen tämä ruska. Hei hei, pois sieltä. Lopputekki häävyttää, no niin. Toi vitsi mitä meidän elokuvateko oikeesti, niin tämmönen saa. Lopettakaa ihan oikeesti, mä oon tän tehnyt tän koko paskan. Niin, se emuli on tän rikkonut. Ja mä oon puhunut teille mykistyksellä koko ajan. Mä päätin ton lopputekstin biisin, mä päätin, että se on Bad Romance. Et mä saan määrätä mitä täällä tehdään, koska mä tän on tehnyt. Niitä koko paskan linnakkeen. Ja mä oon tehnyt tää elokuva. Autofightia. Te ootte niinku, Aleksi ja ne on mun työntekijöitä.
Mä oon tehnyt tää, mä oon käsikirjoittanut, ohjannut ja jopa myös tuotankin tätä elokuvaa. Ja sinä oot tehnyt tää lavasta. Minä maksan sinulle sitten kun elokuva valmis, niin 1 000 000 markkaa. Kuinka paljon mä saan tästä rahaa, kun mä näyttelin tässä myös, koska mä olin omassa päätoulussa, niin... 50 000 markkaa. Ja jos tämä saa 500 000 miljoonaa katsojia, me tehdään kakkososa. No laulun lauleja. Käsikirjoittaja, joka tekee siis eniten töitä, saa 1 000 000 markkaa. Toisiksi eniten, eli Hemuli, niin saa 500 000 markkaa. Ja JNL Kivi saa... Mä näyttelin 250 000 markkaa. Joo, mulla, koska mulla oli tämmönen juttu, että mä ammuin noita autoja. Nolla. Ammuin autoja. Ja autot läjä. No, en mä muuten kestä.